Very good evening from Finland. Oikein hyvää iltaa kaikille. And welcome into our Ask Project ja sydämellisesti tervetuloa Ask-projektiimme. This is today and we are meditating the reappearance of the Christ and this preparation. Mietiskelemme tänään Kristuksen jälleen tulemisen valmistelua. But before that we will read from the book The Reappearance of the Christ, mutta sitä ennen luemme kirjasta Kristuksen jälleen tuleminen. Chapter 3 and the page is 54 ja sivulta 54 kolmannesta luvusta eteenpäin. This is, I think, one of the most important pages. Nämä ovat ehkä kaikista tärkeimpiä sivuja, joita me luemme tästä. Not in that sense that it is consisting about instructions so much, but what it really means. Ei niinkään paljon siitä, että nämä sisältäisivät ohjeita, mutta todellakin sitä, mitä nämä sivut sisältävät, mitä ne kertovat. Let us forget distance, remoteness and vagueness. Unohtakaamme etäisyys, kaukaisuus ja epämääräisyys. And realize that we are talking of exact and literal happening of our planet. Ja ymmärtäkäämme, että puhumme täsmällisistä ja kirjaimellisista tapahtumista planeetallamme. In this we are referring for the reappearance. Tässä viittaamme Kristuksen jälleen tulemiseen. We are dealing with recognitions and occurrences and with factual events which are the conscious possession of many. Me käsittelemme oivalluksia, tapauksia ja tosiaalisia tapahtumia, jotka ovat monien tietoista omaisuutta. The Christ of history and the Christ in the human heart are planetary facts. Historiallinen Kristus ja ihmissydämessä oleva Kristus ovat planetaarisia tosiasioita. There is one aspect of this return of the Christ which is never touched upon and to which no reference is ever made. Tässä Kristuksen paluussa on eräs puoli, jota ei ole koskaan käsitelty ja johon ei ole milloinkaan viitattu. It is the factor of what is coming out again among men. This return to outer everyday activity will mean to the Christ as he faces it. Se koskee sitä, mitä Kristukselle itselleen merkitsee tämä astuminen jälleen ihmisten joukkoon ja paluu ulkoiseen jokapäiväiseen elämään. How will he feel when the hour of his appearance arrives? Miltä hänestä itsestään tuntuu, kun hänen saapumisensa hetki koittaa? There is a great initiation spoken of in the New Testament, to which we have given the name of the Ascension. Uudessa testamissa puhutaan suuresta vihkimyksestä, jolle me olemme antaneet nimen taivaaseen astuminen. Of it we know nothing. Siitä me emme tiedä mitään. Only a few items of information are brought to us in the gospel story. Evankeliumin kertomuksessa meille annetaan vain muutama tiedon kymänen. The fact of the mountain top, joita ovat vuoren huippu, of attendant watchers, läsnä olevat katselijat, and of the words of the Christ, ja Kristuksen vakuuttavat sanat, assuring them that he was not leaving them, ettei hän jättäisi heitä. Then a cloud received him out of their sight. Sitten pilvi vei hänet heidän näkyvistään. There were none present who could go further with him. Läsnä ei ollut ketään, joka olisi voinut seurata häntä. Their consciousness could not penetrate to the place where he had chosen to go. Heidän tajuntansa ei voinut tunkeutua paikkaan, johon hän oli päättänyt mennä. They even misinterpreted his words. He jopa tulkitsivat hänen sanansa väärin.
And only in a vague and mystical sense has humanity ever understood his disappearance, eikä ihmiskunta ole koskaan käsittänyt hänen katoamistaan, or the significance of his persistent but unobserved presence, tai hänen jatkuvan mutta huomaamattoman läsnäolonsa merkitystä muuta kuin epämääräisessä ja mystisessä merkityksessä. The watchers were assured by two of the knowers of God, who were also present, that he would come again in like manner. 2 Jumalan tuntijaa, jotka olivat myös läsnä, vakuuttivat katselijoille, että hän tulisi takaisin samalla tavalla. He ascended. Hän nousi taivaaseen. The cloud received him. Pilvet vastaanottivat hänet. Today the clouds, whichever our planet, are waiting to reveal him. Tänään planeettamme peittävät pilvet odottavat, että ne saavat paljastaa hänet. He is now waiting to descend. Hän odottaa nyt laskeutumistaan. This descent into our unhappy world of men can present him with no alluring picture. Tämä laskeutuminen onnettomaan maailmaamme ei tarjoa hänelle houkuttelevaa kuvaa. From the quiet mountain retreat, where he was waited, guided and watched over humanity, hänen täytyy lähteä rauhallisesti piilopaikastaan, vuoristomajastaan, jossa hän on odottanut, ohjannut ja valvonut ihmiskuntaa. And where he has trained his disciples, initiates and the new group of servers, ja jossa hän on kouluttanut oppilaitaan, vihittyjään ja uutta maailmanpalvelijoiden ryhmää. He must come forth and take his place prominently on the world stage, ja lunastaakseen näkyvästi paikkansa maailman näyttämöllä. Take his part in the great drama which is there being played, ja ottaakseen osaa suureen draamaan, jota siellä näytellään. This time he will play his part. Ja tällä kertaa hän tulee esittämään oman osansa. Not in obscurity as he previously did, but before the eyes of the entire world. Mutta nyt ei pimenossa, kuten hän aikaisemmin teki, vaan koko maailman silmien edessä. Because of the smallest of our little planet, and because of the prevalence of the radio, of television, and the rapidity of communication, planeettamme pienuuden, radion ja television laajan levinneisyyden ja nopean viestinnän vuoksi, kaikki seuraavat häntä. He will be watched by all, and the prospect must surely for him hold certain horror. Ja tämä näkymä sisältää hänelle varmasti eräitä kauhukuvia. Must present its tests and major adjustments, plus painful and unavoidable experience. Siihen liittyy koetuksia, tärkeitä järjestelyjä sekä tuskallisia ja väistämättömiä kokemuksia. He does not come as the omnipotent God of man's ignorant creation. Hän ei tule ihmisen tietämättömyyden luomana kaikkivoipana Jumalana, but as the Christ, vaan Kristuksena, the founder of the kingdom of God on earth, joka perusti Jumalan valtakunnan maan päälle. To complete the work he started and again to demonstrate divinity in far more difficult circumstances. Hän tulee täydellistämään työn, jonka hän aloitti, ja ilmentämään jälleen jumaluutta paljon vaikeimmissa olosuhteissa. The Christ suffers, however, far more from those in his own household than from those in the outer world. Kristus kärsii kuitenkin enemmän omaan joukkoonsa kuuluvien kuin ulkoisessa maailmassa olevien vuoksi. His work is more impeded by the advanced aspirant
than by the intelligent thinker. Edistynyt aspirantti haittaa hänen työtään enemmän kuin älykäs ajattelija. Let us pause here. His work is more impeded by the advanced aspirant than by the intelligent thinker. Edistynyt aspirantti haittaa hänen työtään enemmän kuin älykäs ajattelija. It was not the cruelty of the outer world of men which caused the depths of sorrow to the Christ. Maailman ihmisten julmuus ei aiheuttanut hänelle syvimpiä suruja. It was his own disciples, plus the massed sorrow. Niitä aiheuttivat hänen omat oppilaansa sekä ihmiskunnan joukkosuru. Spread over the entire cycle of living, past, present and future of humanity, joka oli levittäytynyt koko elämisen jaksoon, menneeseen, nykyiseen ja tulevaan. He comes to correct the mistakes and the misinterpretations of those who have dared to interpret his simple words in terms of their own ignorance. Hän tulee korjaamaan niiden virheet ja väärin tulkinnat, jotka ovat uskaltaneet tulkita väärin hänen yksinkertaiset sanansa heidän tietämättömyytensä mukaisesti. And to recognize those whose faithful service has made his return possible. Ja tunnistamaan ne, joiden uskollinen palvelu on tehnyt hänen paluunsa mahdolliseksi. He too is facing a major test. Häntäkin odottaa suuri koe. Preparatory to a great initiation, joka on valmistautumista suureen vihkimykseen. And when he has passed the test and fulfilled his task, he will pass to a still more exalted position in the Father's house. Ja kun hän on läpäissyt kokeen ja täyttänyt tehtävänsä, hän siirtyy vieläkin korkeampaan asemaan isänsä kodissa. Or to some distant place of service, where only the most exalted can follow him. Tai johonkin kaukaiseen palvelun paikkaan, jonne vain kaikkein ylhäisimmät voivat häntä seurata. His present position will then be taken by the one whom he has prepared and trained. Hänen nykyisen asemansa ottaa silloin haltuunsa se, jota hän on siihen valmistanut ja kouluttanut. Wow, this is really feeling real. Tämä todellakin tuntuu todelliselta. And again, making us to face this deeper issue why we are here. Ja tämä saattaa meidät juuri ajattelemaan sitä, miksi me olemme täällä. This is the most important reason for our incarnation, to prepare his coming. Ja tämä on meidän kaikista tärkein syymme tässä inkarnaatiossa, valmistaa hänen tuloaan. So let us start our meditation ja alkakaamme mietiskelymme. This time let us travel 2000 years backwards ja nyt vaeltakaamme 2000 vuotta taaksepäin. To the Garden of Getsemanen puutarhaan. To the moment when the Christ is first time in this history of humanity anchoring the will of God. Siihen hetkeen, milloinka Kristus 2000 vuotta sitten onnistuu juurruttamaan Jumalan tahdon maan päälle.
he says, "Not my will, but thine be done." Hän sanoo, ei minun, vaan sinun tahtosi tapahtukoon. Do we dare to say the same? Uskallammeko me sanoa saman? Not mine, but thine will be done. Ei minun, vaan sinun tahtosi tapahtukoon. Then will of God starts its tiny path in human consciousness. Ja näin Jumalan tahto aloittaa pienen polkunsa ihmiskunnan tietoisuudessa. He really opens the era of love. Ja niin hän todellakin aloittaa rakkauden aikakauden. We hold those and also let us answer to the questions done by Master D.K. Me ylläpidämme tietoisuudessa nuo asiat ja vastaamme nyt kysymyksiin, jotka mestari D.K. on asettanut. As a member of the new group of world servers, what is your specific, fixed intention at this moment of dedicated contact with your soul? Maailman palvelijoiden ryhmän jäsenenä, mikä tällä hetkellä on sinun erityinen ja pysyvä aikomuksesi, kun olet sieluusi omistautuneessa yhteydessä? Is your concentrated and expressed personality purpose in line with hierarchical intention? Onko sinun keskitetty ja ilmaistu henkilökohtainen päämääräsi linjassa hierarkisen pyrkimyksen kanssa? And we question from ourselves, kysymme itseltämme, have I in my own personal daily life earned the right because of definite effort and not so much because of success to stand with those servers who are now undertaking the work of preparation? Olenko minä omassa henkilökohtaisessa arkielämässäni ansainnut oikeuden johtuen tietoisesta ponnistuksesta, eikä niinkään menestymisestä, seistä niiden palvelijoiden rinnalla, jotka ovat ottaneet tehtäväkseen valmistelutyön?
And now when we have answered in the light of the soul, let us say together. Kun olemme vastanneet sielumme valossa, lausukaamme yhdessä. Forgetting the things which lie behind, I will strive towards my higher spiritual possibilities. Unohtaen asiat, jotka takanani lepäävät, tavoittelen kohti korkeampia henkisiä mahdollisuuksiani. I dedicate myself anew to the service of the coming one, and will do all I can to prepare men's minds and hearts for that event. I have no other life intention. Minä omistaudun jälleen tulevan palvelemiseen ja tulen tekemään kaiken voitavani valmistaakseni ihmisten mieliä ja sydämiä tuota merkkitapahtumaa varten. Minulla ei ole muuta elämän tarkoitusta. Stage 3, vaihe 3. Visualize the world situation as best you can and in terms of your major world interest, and with knowledge of world affairs you may possess. Visualisoi maailman tilanne niin hyvin kuin kykenet, sen mukaisesti mikä on pääasiallisen kiinnostuksesi ja mitä tietoa sinulla maailman asioista on. See the mass of men everywhere glowing with a dim light. Näe kaikkialla ihmismassojen hehkuvan himmeää valoa. What is the quality vibrationally of that light? Mikä värähtely tasoisesti on tämän valon laatu? And here and there points of brighter light, where the members of the new group of world servers and the men of spiritual intention and of loving hearts are working for their fellow men. Ja nyt siellä täällä kirkkaamman valon pisteitä, missä uuden maailman palvelijoiden ryhmän jäsenet ja ihmiset, jotka ovat henkisesti suuntautuneita ja joilla on rakastava sydän, työskentelevät kanssaihmistensä hyväksi. And what is the quality of that light? Mikä on tämän talon valon laatu? Now through the creative imagination. Visualize the vivid light of the hierarchy. Nyt luovaa mielikuvitustasi käyttäen visualisoi hierarkian elävä valo. What is the quality of that light? Mikä on tuon valon laatu? See it streaming towards humanity. Näe sen virtaamassa kohti ihmiskuntaa. And slowly merging with the light which is already in humanity. Ja hitaasti sulautuen siihen valoon, joka on jo ihmiskunnassa.
Let us say the first stanza of the Great Invocation. Lausukaamme ensimmäinen stanza suuresta invokaatiosta. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. Valon pisteestä Jumalan mielessä viratkoon valo ihmisten mieliin. Laskeutukoon valo päälle maan. Ponder upon the reappearance of the Christ. Pohdiskele Kristuksen jälleen tulemista. We realize that no matter by what name he may be called in the many world religions, he is still the same great identity. Oivallamme, että riippumatta millä tahansa nimellä häntä kutsutaankin maailman eri uskonnoissa, hän on silti tuo sama suuri identiteetti. Reflect and speculate upon the possible results of his appearance. Mietiskele ja arvioi mielessäsi hänen ilmestymisensä mahdollisia seuraamuksia. Second stanza. Toinen stanza. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. Rakkauden lähteestä Jumalan sydämessä virratkoon rakkaus ihmisten sydämiin. Palatkoon Kristus päälle maan.
Endeavor to concentrate your fixed intention to serve and to spread love in your surroundings. Pyri keskittymään lujaan aikomukseesi palvella ja levittää rakkautta ympärillesi. Let us realize that in so far as we can do these things, we are attempting to blend our personal will with the divine will. Oivaltakaamme, että siinä määrin kun kykenemme tekemään näitä asioita, pyrimme yhdistämään persoonallisen tahtomme jumalalliseen tahtoon. And thus let us say the third stanza. Ja niin sanokaamme kolmas stanza. From the center where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. Keskuksesta, jossa Jumalan tahto tunnetaan. Ohjatkoon tarkoitus ihmisten pieniä tahtoja. Se tarkoitus, jonka mestarit tuntevat ja jota he palvelevat. Now we have come to the stage of the practical plans. Nyt olemme tulleet kohtaan käytännön suunnitelmat. Let us consider practically what we could do during this coming week to further the preparations for the coming of the Christ. Pohdiskelkaamme nyt niitä käytännön toimia, mitä voisimme tehdä tulevalla viikolla edistääksemme Kristuksen tulon valmistumista. Let us remember that we are part of group of working forerunners. Muistakaamme, että olemme osa työtä tekevien edelläkävijöiden ryhmää. Who are called at this time to act and do our part in the plan. Jotka ovat kutsutut tähän aikakauteen toimimaan ja tekemään osamme suunnitelmassa. In the presence of the angel, make a definite plan for the coming week. Enkelin läsnäolossa tee tarkka suunnitelma tulevalle viikolle. And determine how you will help in the preparations. Ja päätä kuinka autat valmistelutöissä. And write your plan down. Ja kirjaa se ylös. We meditate 2 minutes. Pohdiskelemme 2 minuuttia.
Let us respond to the vibrations of the Christ. Vastatkaamme nyt Kristuksen värähtelyihin. Let us recognize His living presence. Tunnistakaamme hänen elävä läsnäolonsa. Let us commit ourselves in His name. Omistautukaamme nyt hänen nimelleen. We have gathered in your name, Lord Maitreya. Be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. Let us visualize the coming week that we are standing in the sacred circle and working together for His reappearance. Nähkäämme, että seisomme yhdessä ja työskentelemme nyt pyhässä piirissä tulevalla viikolla myös yhdessä. Let us now sound Om 3 times, dedicating the threefold personality to the work of preparation. Lausukaamme nyt Om 3 omistaen kolminainen persoonallisuutemme valmistelutyöhön. Thank you, dearest friends, for your participation and for your presence. Kiitämme jälleen, rakkaat ystävät, osallistumisestanne ja läsnäolostanne. And tomorrow we have a different thing happening because it's the day of new moon. Ja huomenna meillä on vähän erilainen tapahtuma,
Meillä on tuo uuden kuun hetki. So we have Esoteric United Nations meditation and also the oath-giving moment. Ja huomenna on tuo esoterisen yhdistyneiden kansakuntien mietiskely ja myös mahdollista antaa oma valamme. And also before that we have Ask Project and Clamor project and it starts at 6 p.m. GMT. Ja huomenna kello 20 Suomen aika on sitten tuo harhojen hävittäminen webinaari. So that is webinar and actually both of them are webinars. Ja nämä molemmat onkin webinaareja. So we wish you beautiful evening and day who has day. Me toivotamme oikein ihanaa iltaa kaikille ja sinne päin maailmaa, missä on päivä, niin hienoa päivää. And we meet again tomorrow. Ja tapaamme taas jälleen huomenna. Namaste from Finland ja namaste täältä etelästä.
through